Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla. Minun nimeni on Mervi Elina Piispainen alias Kulttuurikyttyrä. Minulla on suuri kunnia haastatella tähän radiolähetykseen Fingon ohjelmapäällikkö Johanna Eurakoskea. Toivottelen Johannan tervetulleeksi haastatteluun. Mikä on työnkuvasi? No, mun työnkuvani on vastata Maailmakylässä-festivaalin ohjelmasuunnittelusta ja ohjelmatoteutuksesta. Ja sen lisäksi teen myös jonkun verran sitten tällaista rahoitushommaa. Eli koska meillä on festivaali on ilmaistapahtuma, niin rahaa pitää tavalla tai toisella saada sisään, kun ei ole lipun myyntiä. Että apurahahakemuksia ja yhteistyöneuvotteluja ja sen sellaista. Mutta ohjelmaa suunnittelee ja toteutan pääasiallisesti. Miten poikkeusolot nyt näkyvät työssäsi? No tietenkin aika paljon, että nyt tämä festivaalin peruuntuminen aiheutti sen meillä, että koko ohjelma jouduttiin peruuttamaan. Ja siinä mielessä niin tämä on yleensä ollut meillä kiireisin aika vuodesta, mutta nyt ensi festivaalin osalta niin tietenkin sitten työkuva vähän muuttuikin. Että nyt sitten tietenkin on ollut kiva puuhailla tätä radiohommaa ja miettiä teidän kanssa, että mitä kaikkea siistiä me pystytään saamaan eetteriin. Mutta sitten sen lisäksi meillä on käynnistynyt tämmöinen festarin uudistushanke, että ollaan uudistamassa kovasti festivaalia sitten. Toivottavasti päästään jo toteuttamaan vuonna 2021. Että sitä nyt sitten aika paljon teen. Että toki on hyvin, hyvin erilainen tämä toimenkuva kuin tähän aikaan vuodesta muut. No minkälaisia uudistuksia siihen festivaaliin on tiedossa? No meillä on ihan tällä hetkellä puheista nimenvaihdosta alkaen kaikki, että varmasti ainakin paikka muuttuu, sijainti muuttuu, ehkä ohjelmamäärätkin vähän muuttuu. Ja, että meillä on lähdössä nyt tämmöiset kyselyt liikkeelle, että halutaan kysyä meidän kävijöiltä ja sitten meidän sidosryhmiltä, että mitä ne toivoisi tulevaisuudessa. Että sen pohjalta sitten mietitään, että mitä kaikkea jännittävää tässä onkaan tapahtumassa. Ja nämä asiat varmaan selviääkin tässä seuraavien parin kolmen viikon aikana aika pitkälle. Niin, teitte valtavasti työtä Maailmakylässä festivaalin eteen. Mitkä olivat fiilikset, kun festari peruutui? No siis tosi tyhjä olo tietenkin. Ja onhan tämä niinku absurdia, joka niinku jokainen meistä, tämä niinku kokemus on varmasti meille kaikille raskas eri tavoin. Tietenkin ihmisten terveys on kaikista tärkein. Ja niin kun, tuntuu siinä mielessä aika vähäpätöiseltä miettiä edes, että miltä nyt itsestään tuntui festivaalin peruuntuminen, kun tässä on niin paljon suuremmat yhteiskunnalliset asiat ja haasteet edessä meillä kaikilla. Mutta että kyllähän niin kun, tavallaan on myös helpottunut olo siitä, että me tehtiin se päätös hyvissä ajoin. Se antoi sitten taas enemmän aikaa jatkaa ja aloittaa semmoista kehitystyötä, joka sitten kantaa hedelmää tulevaisuutta ajatellen. Niin, tämä radio on sellainen pieni ilon piirskahdus, niin mitkä odotukset sinulla on tätä Maailmakylässä radiota kohtaan? No, että me ainakin jollakin tavalla pystyttäisiin nyt saamaan vähän sitä Maailmakylässä tunnelmaa ihmisille, jonkunlaista, jotain muuta ajateltavaa ja tekemistä ja pystyttäisiin sillä tavalla tarjoamaan ainakin jonkunlaisia kokemuksia ja elämyksiä siihen festivaaliviikon loppuun. Et toivottavasti tämän radion kautta niin ihmiset tuntee ainakin hippusen verran sitä samaa Maailmakylässä tunnelmaa, kun siellä festivaalialueella olisi tuntenut. Ja mitä tulevaisuus tuo tullessaan näiden merkeissä? Jaa, se on meille kaikille varmasti aika avoin vielä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Itse jotenkin pyrin siihen, että elän päivä ja viikko kerrallaan ja yritän luottaa siihen, että me pystytään voittamaan tämä nykyinen kriittinen tilanne. Ja, että se on niin kuin tavallaan tulevaisuutta tällä hetkellä. Jos tulevaisuutta on aina ollut vaikea ennakoida, niin nyt se vasta vaikeaa onkin. Sitten tällainen filosofinen kysymys, että mikä on elämäsi tarkoitus? No, minun elämäni tarkoitus, niin sanoisin tälleen, että mä oon joskus aikoinaan seurannut
aika paljon sellaista englanninkielistä sanontaa kuin live love and love life, eli rakkaus ja elämä, hyvä elämä. Se kuulostaa hienolta. Sitten lopputerveiset kuulijoille, mitä haluat kertoa? Olen iloinen jokaisesta kuulijasta tänä festivaaliaikana ja toivon, että tämä lähetys ja nämä tulevat Festivaaliradion lähetykset saavat jollakin tavalla kaikille sellaista pientä tunnetta siitä, että olemme yhdessä, vaikka toisistamme hieman erillään. Kiitos jokaiselle kuulijalle. Ja kiitoksia sinulle haastattelusta. Tosiaan tässä lähetyksessä haastattelin Fingon ohjelmapäällikkö Johanna Eurakoskea. Minun nimeni on Mervi-Elina Piispanen alias Kulttuurikyttyrä. Olen Mielettömässä valossa vertaistuottaja ja toimittaja. Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla.